ottelu on päättynyt 1-5. Vierasjoukkueen valmentaja Fabrizio Piccareta. How did you see the game and you must be satisfied with the results? Of course I am. We played came in twice and we lost twice. Today we won, so I'm more than satisfied. But first of all, I would like to myself, the staff, and the players would like to dedicate this win to the city of Turku, because what happened, and our thoughts go to them, because there are things that in life that are much more important than football. It's a game of football. But what happened yesterday make us sad, to be honest. Also, our families are there, and this trip has been a little bit strange for us. And that's it. I'm happy with the win. I'm very happy with the performance of my players, especially in the first half. I asked my players to press them all over the pitch, which they did. And with a little bit of luck, because in football you need luck, we scored the first goal. And since then everything went maybe smoothly and easy for us. I'm not very satisfied with the way we manage this great start, because we gave them the chance to stay in the game more than what should be allowed to a team that is 3-0 down. And I'm not happy with the goal we conceded, because there were 6 signs of this goal coming and we couldn't cope with this situation that they were good to create. But to be honest, when you win 5-0 away from home, where against a team that scored 5 goals against you in the previous 2 games, then you can say that you match the stats, and I'm more than happy. Any players who play good tonight? No, I don't want to mention any players. I want to mention all my players, that also the players who are on the bench, every player. We need everybody. I'm not the kind of manager or head coach that names, because we win together, we lost together, and today they worked hard. They had satisfaction, personal, individual satisfaction, players that scored, but everybody worked hard, everybody deserved this win, everybody to go back to Turku now, back to our families, and with a good mood, good spirit. Thank you. Vaikka. Jarjo, 1-5 taulussa. Ei tulos ainakaan voi tietenkään tyydyttää, mutta miten tänään peli näitä? Mistä tuo tappio sun mielestä tänään johtuu? No ei todellakaan tyydytä tulos, että nämä on niitä karmeimpia juttuja. Että sä kotipelissä niin häviät 5-1. Niin se ei jätä hirveästi jossittelun varaa. Tuossa alussa kun tuota katsoin, niin 10 minuuttia mä olin suht tyytyväinen, miten meillä aloitettiin tuo peli, ettei siinä niin ollut minkäänlaista hätää siinä alussa. Mutta sitten tietenkin onnekas eka maali, toinen jo tälle kaudelle, mitä tuommoinen tapahtuu meille, että keskitetään se menee takakulmaan. Eli siinä 2 eka maalia nyt oli vähän niin kuin osu omaan nilikkaan tuo kentän liukkaus, että toisessa maalissa sitten Matias liukastui ja kaveri pääsi yksin läpi jotenkin maaliin. Näitä sattuu meille. Ja sitten toisen puolen alussa meillä oli semmoinen tietty etsikkoaika, milloin me oltaisiin voitu pikkusen päästä mukaan tuohon. Se oli 2 ihan niin kuin 1000 tavan paikkaa, mistä joskus 90 menee maalle, nyt ei vaan mennyt. Ja sitten se oli tuo loppu, oli semmoista vähän niin kuin kosmetiikkaa. Että se on kuitenkin niin, että kun se on 4-0, niin se on aika vaikea sieltä päästä nousee ylös. Niin se oli isoin kotitappio Veikkausliigassa. Joo, varmaan minun aikana ei ole iso ollut. No niin, arvon herrat, onko mitään kysymyksiä? Any questions? Mikä on Siisa ja Tano tilanne? No toivottavasti molemmat, ainakin Tano, mitä luultavimmin on pelikunnassa ensi pelissä. Siisa ei, en ole vielä varma, että hän on eilen käynyt tuolla lääkärissä, mä en tiedä vielä, että mikä on niin sitten lopullinen tuomio.
Meneekö nyt Tootsi putoamistaisteluksi vai miten näet tämän? No kyllä, tämä nyt on, me olemme niin lähellä sinne ja siinä keskijoukkue tuossa niin alkaa karkaa meiltä, että sinne päinkin myös pitää katsoa, mutta kyllä me ollaan aina katsottu kuitenkin enemmän eteenpäin, että me ollaan, täytyy muistaa, että me ollaan kuitenkin vielä eellä näitä, jotka tuolla perässä ryhmissä, että ei kannata niin kuin hirveästi olla sellainen suomalainen mentaliteetti, että negatiivisella ajattelulla pyritään, että okei, tämä on nyt tätä, mutta ainakin mä yritän miettiä aina vaan niin kuin eteenpäin, että me ollaan kuitenkin heitä vielä muutama piste eellä. Mulle se riittää tällä hetkellä, mutta kovasti juuri tekee töitä loppukautta.